Oppitunti 1. Kasvava vauraus. Korkean teknologian teollisuuden nousu on kiehtovaa, eikö? Täysin. Tämän suhteellisen vaurauden vuoksi väestö kasvaa jälleen vuosisadan kuluttua. Kyllä, on mielenkiintoista nähdä, kuinka teknologinen kehitys voi edistää talouksia. Varmasti. Se luo työpaikkoja ja houkuttelee ihmisiä eri taustoista. Täsmälleen. Tämä kasvu voi johtaa elinvoimaiseen, monimuotoiseen yhteisöön. Se myös rohkaisee innovaatioita, jotka ovat välttämättömiä edistymiselle. Kyllä. Uskon, että tämä suuntaus muokkaa maailmaamme edelleen merkittävillä tavoilla. Ehdottomasti. On jännittävää aikaa nähdä nämä muutokset omakohtaisesti. En malta odottaa, mitä tulevaisuus tuo tullessaan näiden edistysten kanssa. Oppitunti 2. Seikkailu taivaalla. Kuulin, että sinulla oli äskettäin upein lentomatka. Kyllä. Se oli upeaa, enkä voinut olla ajattelematta jakamista sen kaksoissiskoni kanssa. Se on upeaa. Onko teillä molemmilla samanlaisia kokemuksia lennoista? Täysin. Vertailimme usein seikkailujamme ja nauroimme. Se kuulostaa erikoiselta sidokselta. Mikä teki tästä matkasta erilaisen? Tällä kertaa näkymä ylhäältä oli henkeä salpaava. Halusin hänenkin näkevän sen. On hämmästyttävää, kuinka matkustaminen voi laajentaa näköalojamme, jopa taivaalta. Eikö? Tuntui kuin olisimme koskettaneet pilviä, ja halusin hänen tuntevan sen ilon. Toivottavasti saat hänet mukaan seuraavalle matkalle. Oppitunti 3. Lomavalot. Oletko nähnyt naapuruston valot tänä vuonna? Ne ovat upeita. Kyllä. On uskomatonta, kuinka asunnonomistajat kilpailevat parhaiden näyttöjen luomisesta. Se tuo todella juhlavaa tunnelmaa vuoden aikaan, eikö niin? Täysin. Jokainen koti kertoo tarinan valojen ja koristeiden kautta. Rakastan kävellä kaduilla ihaillen kaikkea luovuutta. Se on myös hienoa aikaa perheille kokoontua yhteen ja juhlia. Ehdottomasti. Sen yhteisölle tuoma ilo on sydäntä lämmittävää. Ja se on loistava tapa pitää yhteyttä naapureihin. En malta odottaa, mitä kaikki keksivät ensi vuonna. Oppitunti 4. Yhteyden tunne. Tiedätkö, joskus tunnen olevani yhteydessä johonkin itseäni suurempaan. Ymmärrän sen tunteen, se on kuin olisi osa suurempaa tarkoitusta. Täsmälleen. On lohdullista tietää, että olemme kaikki tässä yhdessä. Se motivoi minua vaikuttamaan positiivisesti ympäröivään maailmaan. Kyllä, ja se muistuttaa meitä siitä, että teoillamme voi olla vaikutusta. Jokainen pieni ponnistus lisää, luo yhteisöllisyyden ja yhteenkuuluvuuden tunteen. Se on niin voimakas tunne, kun tietää, että olemme osa jotain merkityksellistä. Luulen, että se ruokkii haluamme pyrkiä parempiin asioihin joka päivä. Yhdessä voimme auttaa nostamaan toisiamme uusiin korkeuksiin. Oppitunti 5. Lentovaihtoehdot. Kun suunnittelet matkaa, pidätkö mieluummin suorista vai jatkolennoista? No, se riippuu määränpäästä ja ajastani. Tuossa on järkeä. Suorat lennot ovat usein kätevämpiä.
Täsmälleen. Mutta joskus jatkolennot voivat olla hauska seikkailu. Totta. Pääset tutkimaan uusia lentokenttiä ja ehkä jopa kaupunkeja. Kyllä. Se on kuin minimatka matkalla lopulliseen määränpäähän. Onko sinulla suosikkilentokenttää, jolla olet käynyt? Rakastin Tokion lentokentän eloisaa tunnelmaa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Lentokentät voivat olla varsin kiehtovia paikkoja. Oppitunti 6. Seikkailunhaluinen ruoanlaitto. Hei, minulla on tänään seikkailunhaluinen olo. Haluatko kokeilla uutta reseptiä yhdessä? Kuulostaa tosi hauskalta. Mitä sinulla on mielessä? Mitä jos tekisimme ruoan eri kulttuurista? Rakastan sitä ideaa. Se on loistava tapa tutustua uusiin makuihin. Ehkä voisimme kokeilla tehdä kotitekoista sushia. Oi, olen aina halunnut oppia pyörittämään sushia oikein. Täydellinen. Voimme kerätä kaikki ainekset yhteen. Tuon riisiä ja merilevää, voitko napata täytteet? Deal. Tästä tulee jännittävä kulinaarinen seikkailu. Oppitunti 7. Huonejärjestelyt. Voin järjestää sen puolestasi. Kuinka monta ihmistä majoittuu jokaiseen huoneeseen? Meillä on sekoitus sinkkuja ja pariskuntia, joten se voi olla hieman hankalaa. Ei hätää. Voin auttaa sinua löytämään parhaat asetukset. Kiitos. On tärkeää, että kaikki tuntevat olonsa mukavaksi. Täysin. Hyvä järjestely voi vaikuttaa kaikkeen. Pitäisikö meidän mielestäsi asettaa etusijalle yksityisyys tai läheisyys? Molempien tasapaino toimisi hyvin tällaisessa ryhmässä. Hieno idea. Luotan asiantuntemukseesi tässä asiassa. Varmistetaan, että kaikki viihtyvät. Oppitunti 8. Ruokaostokset. Oletko menossa tänään ruokaostoksille? Kyllä, minun on täytettävä jääkaappini. Se on melkein tyhjä. Mitä Tarvitsen oleellisia ehdottomasti asioita aiot hedelmiä, hankkia? vihanneksia ja välipaloja. Kuulostaa terveelliseltä ostoslistalta. Onko sinulla suosikki välipala? Rakastan jogurttia granolan kanssa. Se on täydellinen nopeaan aamiaiseen. Se on loistava valinta. Välipalaksi pidän enemmän pähkinöistä. Molemmat ovat ravitsevia vaihtoehtoja. Varmistetaan, että nappaamme ne. Liityn joukkoosi, yhdessä tekeminen on aina hauskempaa. Oppitunti 9. Onneton päivä. Luuletko todella, että tänään on epäonnen päivä? Minusta se on aivan kuten mikä tahansa päivä, suoraan sanottuna. Tämä on virkistävä näkökulma. Miksi uskot siihen? No, onni on se, mitä teemme kokemuksistamme, eikö niin? Täsmälleen. Jokaisella päivällä on ylä- ja alamäkiä. Ja negatiivisiin asioihin keskittyminen vain vie meidät alas. Kyllä. On parempi löytää hopeinen vuori joka tilanteessa. Olen täysin samaa mieltä. Tehdään tästä huolimatta hyvä päivä. Täysin. Positiivisuus voi kääntää päivän ympäri. Oppitunti 10. Musiikkimuistoja. Open ulkoa rakastamieni kappaleiden sanat, se on niin hauska haaste.
Se on vaikuttavaa. Siskoni ja minä kokoontumme joskus laulamaan. Se kuulostaa loistavalta tavalta yhdistää. Onko sinulla suosikkilaulua? Pidämme molemmat klassisesta rockista, erityisesti 70-luvun hitteistä. Mukava. Noissa kappaleissa on jotain ajatonta, eikö niin? Täysin. Ne tuovat mieleen monia muistoja hyvistä ajoista. Musiikilla on tapa yhdistää meidät menneisiin kokemuksiimme. Täsmälleen. Se on kuin ääniraita elämäämme. Haluaisin joskus liittyä teidän molempien kanssa yhteislauluun. Oppitunti 11. Päänsärky. Mikä näyttää olevan ongelmasi, jonka olet kohdannut? Minulla on ollut jatkuva päänsärky viime päivinä, ja se vaivaa minua todella paljon. Se kuulostaa epämiellyttävältä. Onko sinulla ollut mahdollisuutta käydä lääkärissä asian tiimoilta? Ei vielä, mutta mielestäni minun pitäisi varata aika pian. On aina parasta saada ammattilainen mielipide, varsinkin meneillään olevissa asioissa. Olen samaa mieltä, toivon vain, että se ei ole mitään vakavaa. Joskus stressi tai unen puute voivat myös aiheuttaa päänsärkyä. Totta. Olen ollut melko kiireinen viime aikoina, mikä saattaa olla yksi tekijä. Varmista, että pidät itsestäsi huolta. Lepo on välttämätöntä palautumisen kannalta. Oppitunti 12. Hyvä lähestymistapa. Olen miettinyt, mikä toimii minulle uusien asioiden oppimisessa. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä olet löytänyt? Olen ymmärtänyt, että tehtävien jakaminen pienempiin osiin auttaa minua todella keskittymään paremmin. Ehdottomasti tämä lähestymistapa saa kaiken tuntumaan vähemmän ylivoimaiselta, eikö niin? Kyllä, ja huomaan myös, että tiettyjen tavoitteiden asettaminen pitää minut motivoituneena. Täsmälleen. Kyse on selkeästä suunnasta, jota seurata. Onko sinulla strategioita, jotka toimivat sinulle hyvin? Tykkään käyttää visuaalisia apuvälineitä, kuten ajatuskarttoja, ajatusten järjestämiseen. Se on hieno idea. Visuaaliset ominaisuudet voivat tehdä monimutkaisista tiedoista paljon helpompia ymmärtää. Oppitunti 13. Sisääntuloportti. Tiedätkö, missä sisääntuloportti on? Kyllä, se on 3. kerroksessa, aivan ruokakentän ohi. Hienoa. Lopetan nopeasti, jotta voin mennä sinne. Sinulla pitäisi olla riittävästi aikaa, mutta on aina hyvä olla ajoissa. Täysin. Vihaan viime hetken kiireen aiheuttamaa stressiä. Sama täällä. On mukavaa saapua ja rentoutua hieman ennen lentoa. Olen samaa mieltä. Ehkä minäkin nappaan välipalaa matkalle. Se on fiksu idea. Turvallisia matkoja ja nauti lennosta. Kiitos. Pidän sen mielessäni. Oppitunti 14. Kokouskutsu. Mielestäni meidän pitäisi käydä keskustelua, jossa kaikki voivat osallistua ja jakaa ajatuksiaan. Hienoa. Näin jokainen tuntee olevansa mukana ja voimme kerätä erilaisia mielipiteitä. Täsmälleen. Lähetän pian kaikille kokouskutsun. Täydellinen. Odotan innolla, mitä kaikilla on annettava. Olisi mielenkiintoista kuulla erilaisia näkökulmia aiheeseen.
Kyllä, yhteistyö johtaa usein parhaaseen lopputulokseen. Täysin. Varmistetaan, että jokainen tuntee olonsa mukavaksi jakaa ajatuksiaan. Se on avain tulokselliseen tapaamiseen. Varmistan, että asetan kaikille toivottavan sävyn. Oppitunti 15. Sairaala. En ole sairaalassa yössä, menen kotiin myöhemmin päivällä. Se on helpotus. On aina parempi olla omassa tilassa toipumassa. Kyllä, vanhempani tulevat hakemaan minua, mikä on mukavaa. On hienoa saada perheen tukea tällaisina aikoina. Ehdottomasti. He varmistavat, että viihdyn kotona. Luuletko tarvitsevasi erityistä hoitoa palattuasi? Vain vähän lepoa ja ehkä muutama minulle valmistettu ateria. Kuulostaa hallittavalta. Nouset takaisin jaloillesi hetkessä. Toivon niin. Arvostan huolellisuuttasi. Oppitunti 16. Budjetointi. Pidätkö budjetistasi kiinni tulevaa matkaa varten? Kyllä, olen säästänyt jo jonkin aikaa, joten minun pitäisi pystyä kattamaan kaikki. Se on erinomaista. Ennakkosuunnittelu todella kannattaa. Täysin. Sen avulla voi nauttia matkasta ilman taloudellista stressiä. Onko sinulla mielessäsi jotain erityistä toimintaa, jota odotat? Kyllä, haluan tutustua paikallisiin nähtävyyksiin ja kokeilla uusia ruokia. Se kuulostaa jännittävältä. Muistojen tekeminen on jokaisen pennin arvoista. Täsmälleen. Uskon, että kokemukset ovat arvokkaampia kuin aineelliset asiat. Hyvin sanottu. Elämästä täysillä nauttimisessa on kyse. Oppitunti 17. Terveelliset valinnat. Yritän ylläpitää terveitä elämäntapoja, ja se on ollut matka. Se on hienoa. Mitä jos jakaisit sen, mikä on toiminut sinulle? Varma. Olen keskittynyt tasapainoiseen ruokavalioon ja säännölliseen liikuntaan. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Olen kamppaillut johdonmukaisuuden kanssa. Se voi olla vaikeaa, mutta pienten tavoitteiden asettaminen auttaa pitämään minut motivoituneena. Pidän siitä ajatuksesta. Ehkä minun pitäisi yrittää asettaa saavutettavia tavoitteita. Täysin. Pienetkin voitot voivat johtaa suurempiin muutoksiin. Kiitos kannustuksesta. Kokeilen ehdottomasti. Voimme tukea toisiamme matkan varrella, tiimityö on tärkeää. Oppitunti 18. Ryhmädynamiikka. Individualistisissa kulttuureissa ihmiset yleensä liittyvät ryhmiin tai poistuvat niistä, kun se on heidän etunsa. Kyllä, tämä on mielenkiintoinen havainto sosiaalisesta dynamiikasta. Se esittelee keskittymistä henkilökohtaisiin tavoitteisiin ryhmäuskollisuuden sijaan. Täsmälleen. On kiehtovaa, miten kulttuuri muokkaa suhteitamme ja vuorovaikutustamme. Eri kulttuurit asettavat yhteisön ja yksilöllisyyden etusijalle eri tavoin. Se on totta. Näiden erojen ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää tehokkaan viestinnän kannalta. Se auttaa meitä navigoimaan sosiaalisissa tilanteissa harkitummin. Ja se edistää erilaisten näkökulmien ja arvojen kunnioittamista. Jatketaan näiden kulttuuristen oivallusten tutkimista yhdessä.
Oppitunti 19. Tarinankerronta sukupolvien kesken. Jos olisin 100 ja minulla olisi lastenlapsia ja lastenlastenlapsia, kertoisin heille tarinoita seikkailuistani. Se kuulostaa upealta. Kokemusten jakaminen voi todella rikastaa perhesuhteita. Täsmälleen. Välitän mielelläni eteenpäin vuosien varrella oppimani opetukset. Nämä tarinat voivat inspiroida heitä tutkimaan maailmaa itse. Kyllä. Jokainen matka on muokannut sitä, kuka olen, ja haluan heidän ymmärtävän sen. Se on niin kaunis tapa yhdistää sukupolvia ja pitää perinteet elossa. Uskon, että heidän silmänsä syttyisivät uteliaisuudesta, kun jaan tarinoitani. Täysin. He vaalivat niitä hetkiä ja odottivat innolla omia seikkailujaan. Kyse on tutkimisen ja elämän rakkauden perinnön luomisesta. Oppitunti 20. Saavutusten juhliminen. On uskomatonta, kuinka kova työ todella tuottaa tulosta, eikö niin? Täysin. Minusta tuntuu, että meidän pitäisi juhlia saavutuksiamme useammin. Olen samaa mieltä. Jokainen virstanpylväs ansaitsee tunnustuksen. Mitä meidän pitäisi mielestäsi tehdä? Entä pieni kokoontuminen ystävien kanssa? Menestyksemme jakaminen tekee siitä vieläkin makeampaa. Se kuulostaa täydelliseltä. Malja kovasta työstämme ja matkasta, jolla olemme olleet. Kyllä. On tärkeää tunnustaa matkan varrella tekemämme ponnistelu. Ja muistakaa suunnitella juhliin hauskoja aktiviteetteja. Ehdottomasti. Voisimme pelata pelejä tai jopa jakaa tarinoita matkastamme. Rakastan sitä ideaa. Olisi hienoa pohtia, kuinka pitkälle olemme päässeet. Oppitunti 20. Kokojen valinta. Mitä valitset kokojen suhteen, minkä valitsisit mieluummin? Mielestäni keskikokoinen pitäisi toimia hyvin useimpiin tilanteisiin. Se kuulostaa järkevältä. Se on usein monipuolisin valinta. Täsmälleen. Lisäksi se mahtuu mukavasti laajemmalle ihmisjoukolle. Oikein. Oletko huomannut, että joidenkin merkkien koko vaihtelee? Kyllä, se voi olla melko hämmentävää. Media ei ole aina sama eri brändeillä. Totta, mutta siksi asioiden kokeileminen on niin tärkeää. Täysin. Se on paras tapa löytää itsellesi sopiva. Ja se auttaa välttämään myöhemmin palautuksen vaivaa. Oppitunti 22. Trinidad Island. Tiesitkö, että toinen tärkeä englanninkielinen Karibian saari on Trinidad? Kyllä. Se sijaitsee aivan Etelä-Amerikan pohjoispuolella, eikö? Se on oikein. Sillä on niin rikas kulttuuri ja historia. Olen kuullut, että festivaalit siellä ovat eloisia ja täynnä elämää. Varmasti. Trinidadin karnevaali on maailmankuulu energiastaan ja luovuudestaan. Voin vain kuvitella, kuinka kaunista sen täytyy olla kokea se omakohtaisesti. Tykkäisit siitä. Musiikki, tanssi ja puvut ovat kaikki henkeä salpaavia. Ehdottomasti matka bucket-listallani. Mitä muuta Trinidadissa on erityistä? Ruoka on myös uskomatonta, ja siinä on sekoitus erilaisia kulttuurivaikutuksia. Oppitunti 23. Jatsmusiikki.
Oletko jazzmusiikin ystävä? Ehdottomasti. Rakastan sitä, miten se on kehittynyt vuosien varrella. 1960-luvulla jotkut jazzmuusikot alkoivat kokeilla erilaisia tyylejä. Kyllä. On kiehtovaa, kuinka he sekoittivat perinteistä jatsia moderneihin elementteihin. Täsmälleen. Jotkut ihmiset pitävät vanhemmista lajikkeista, kun taas toiset omaksuvat uusia. Se on kuin keskustelua muusikoiden sukupolvien välillä. Se on loistava tapa ilmaista se. Jokaisella aikakaudella on oma ainutlaatuinen soundinsa. Ja se pitää genren tuoreena ja jännittävänä uusille kuuntelijoille. Luulen, että se tekee jatsista niin ajattoman. Oppitunti 24. Paikallispuheluiden soittaminen. Oletko tarkistanut uudet puhelinliittymävaihtoehdot? Kyllä, huomasin, että he tarjoavat paremmat hinnat paikallispuheluille. Se on upeaa. Se tekee viestinnästä paljon edullisempaa. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää pitää yhteyttä ystäviin ja perheeseen. Täysin. Pienemmät kustannukset tarkoittavat, että voimme puhua useammin huoletta. Se on kaikille osapuolille hyödyllinen tilanne. Lisäksi se rohkaisee ihmisiä ottamaan yhteyttä ja pitämään yhteyttä. Kyllä. Mitä edullisempi se on, sitä todennäköisemmin soitamme. Olen iloinen nähdessäni yritysten ymmärtävän parempien suunnitelmien tarpeen. Oppitunti 25. Ryhmäkokoukset. Oletko yrittänyt järjestää säännöllisiä tiimikokouksia? Kyllä, meillä on viikoittain kokouksia käsittelemään käynnissä olevia projekteja. Se on fiksu liike. Se pitää kaikki samalla sivulla. Täsmälleen. Viestintä on avain menestyksekkääseen tiimidynamiikkaan. Olen samaa mieltä. Sen avulla voimme jakaa päivityksiä ja keskustella haasteista. Lisäksi se edistää yhteistyötä ja ideoiden jakamista tiimin jäsenten kesken. Varmasti. Keksimme usein innovatiivisia ratkaisuja näiden tapaamisten aikana. On hienoa nähdä, että kaikkien panosta arvostetaan ja huomioidaan. Ja se rakentaa vahvempaa yhteisöllisyyttä tiimissä. Oppitunti 26. Hygieniatuotteet. Tietysti voin hoitaa sen puolestasi. Mitkä hygieniatuotteet erityisesti? Tarvitsen välttämättömät tarvikkeet, kuten shampoon, hoitoaineen ja vartalopesun. Selvä. Ne ovat välttämättömiä jokaiselle matkalle. Kyllä. Haluan myös varmistaa, että minulla on hyvä kosteusvoide. Se on viisas valinta. Ihon pitäminen kosteutettuna on tärkeää. Täsmälleen. En kestä kuivaa oloa, varsinkaan matkoilla. Ja tarvitsetko tiettyjä merkkejä tai tuotteita? Suosin luonnontuotteita aina kun mahdollista. Hienoa. Varmistan, että löydän mieltymyksiäsi vastaavat. Oppitunti 27. Keittiökoneet. Onko meillä jääkuutioita pakastimessa? Kyllä, niitä riittää. Meidän pitäisi olla hyviä juomaan tänä iltana. Täydellinen. Ja meillä on myös leivänpahdin keittiössä, eikö niin? Kyllä, teemme. Se on hengenpelastaja nopeille aamiaisille. Täysin.
Laitat leivän leivänpaahtimeen ja se muuttuu kullanruskeaksi. On niin tyydyttävää kuulla se poksahtava ääni, kun se on valmis. Olen samaa mieltä. Ja se sopii täydellisesti voin tai hillon kanssa. Täsmälleen. Yksinkertaiset nautinnot tekevät aamurutiinista nautinnollisen. Rakastan aloittaa päivä hyvällä aamiaisella. Oppitunti 28. Vierailu raunioilla. Millä raunioilla kävit viime matkallasi? Vierailin muinaisessa Teotihuacanin kaupungissa lähellä Mexico Cityä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen kuullut sen olevan henkeä salpaava sivusto. Se todella on. Pyramidit ovat niin vaikuttavia ja täynnä historiaa. Voin vain kuvitella, kuinka kunnioitusta herättävää on seisoa heidän edessään. Täysin. Kävely muinaisilla kaduilla tuntui surrealistiselta. Opitko paljon kulttuurista ollessasi siellä? Kyllä. Opastettu kierros oli uskomattoman informatiivinen ja mukaansatempaava. Se on hienoa. On aina mukavaa uppoutua paikalliseen historiaan. Oppitunti 29. Romanttiset kohteet. Vasta-avioparit alkoivat tulla Niagara Fallsiin, kun se oli vielä eristäytynyt, rauhallinen ja romanttinen paikka. Se kuulostaa lumoavalta. Sen on täytynyt tuntua piilotetulta helmeltä silloin. Täsmälleen. Luonnon kauneus olisi luonut täydellisen taustan rakkaudelle. Voin kuvitella, että putousten rauhallisuus lisää romantiikkaa. On hämmästyttävää, kuinka tietyt paikat voivat herättää vahvoja tunteita ja muistoja. Kyllä, ja Niagaran putouksista on tullut niin suosittu kohde sen jälkeen. On kiehtovaa ajatella, kuinka se on kehittynyt säilyttäen silti viehätyksensä. Pariskunnat etsivät edelleen tätä taikuutta, joka puhuu sen ajattomasta vetovoimasta. Siellä vietettyjä hetkiä tulee vaalia läpi elämän, aivan kuten heidän luomiaan rakkaustarinoita. Oppitunti 30. Harrastuksista nauttiminen. Pidän todella uimisesta, se on niin virkistävää, etkö usko? Olen samaa mieltä. Se on loistava tapa vilvoitella ja pysyä kunnossa. Täsmälleen. Lisäksi vedessä oleminen tuntuu vapauttavalta. Kyllä, ja se on myös upea koko kehon harjoitus. Rakastan sitä, kuinka se rentouttaa mieltäni harjoittelun aikana. Minä myös. Se on täydellinen tasapaino hauskanpitoon ja kuntoon. Oletko kokeillut myös juosta? Pidän myös juoksemisesta. Se on erilaista vapautta. Varmasti. Raitis ilma ja maisemat tekevät siitä nautinnollisen. Oppitunti 31. Asumisasetukset. Millaisessa naapurustossa asut mieluiten? Haluaisin asua lähellä puistoa ja kävelymatkan päässä kaupoista. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Puistot tarjoavat niin mukavan pakopaikan kaupungin elämästä. Kyllä, ne sopivat täydellisesti rauhallisiin kävelyretkiin ja piknikeihin. Ja kauppojen lähellä oleminen helpottaa päivittäisiä asioita paljon. Täsmälleen. Se tuo paljon mukavuutta jokapäiväiseen elämään. Onko sinulla jokin tietty alue mielessäsi? Ajattelen jonnekin, jossa on ystävällinen yhteisöllinen tunnelma. Se on loistava valinta. Mukava yhteisö voi vaikuttaa paljon.
Oppitunti 32. Vaellukseen valmistautuminen. Mitä meidän pitäisi mielestäsi ottaa mukaan retkellemme? Huomioi. Kerään kaiken tarpeellisen ikimuistoista vaellusta varten. Hienoa. On tärkeää valmistautua seikkailuun hyvin. Kyllä, teen listan kaikesta mitä tarvitsemme. Se kuulostaa fiksulta. Vesi, välipala ja ensiapulaukku ovat pakollisia. Täysin. Pakkaan myös kerroksia, jos sää muuttuu. Hyvä idea. Aina on parempi olla yli kuin alivalmistautunut. Äläkä unohda karttaa tai vaellussovellusta navigointiin. Oikein. Haluamme varmistaa, että pysymme oikealla tiellä. Oppitunti 33. Voittaminen peleissä. Luuletko todella, että voit voittaa tällä kertaa? Älä aliarvioi minua. Otan nopeasti kiinni. Pidän luottamuksestasi. Se tekee pelistä jännittävämmän. Meidän pitäisi pelata enemmän tällaisia lautapelejä, se on aina räjähdys. Täysin. Ne tuovat esiin kilpailuhenkeä meissä. Lisäksi se on loistava tapa viettää laatuaikaa yhdessä. Olen samaa mieltä. Jokainen peli tuntuu pieneltä seikkailulta sinänsä. Ja rakastan kuinka voimme oppia uusia strategioita joka kerta kun pelaamme. Varmasti. Tehdään tästä säännöllinen perinne. Oppitunti 34. Junaan pääseminen. Mihin aikaan meidän pitäisi päästä junaan huomenna? Voimme saada aikaisen aamun, kuulostaa kätevältä. Se toimii minulle. Se antaa meille enemmän aikaa määränpäässämme. Täsmälleen. Lisäksi aamujunat ovat yleensä vähemmän ruuhkaisia. Tiedätkö minkälainen juna se on? Uskon, että se on pikajuna, joten pääsemme perille nopeammin. Täydellinen. Rakastan pikajunien mukavuutta. Minä myös. Se tekee matkustamisesta paljon hauskempaa. Saavumme ajoissa saadaksesi hyvät paikat. Oppitunti 35. Vinkkejä retkeilyyn. Onko muita vinkkejä, joita minun pitäisi pitää mielessä retkellemme? Kyllä. Muista pakata mukavat kengät kävelyä varten. Se on välttämätöntä. Rakkulat voivat pilata upean päivän ulkona. Täsmälleen. Hyvällä kengällä on suuri ero. Mitä muuta meidän pitäisi harkita? On myös viisasta ottaa mukaan aurinkovoidetta ja hattu auringolta suojaamiseksi. Hieno pointti. Turvassa pysyminen auringossa on todella tärkeää. Äläkä unohda välipaloja energiaa matkan varrella. Oikein. Meidän on säilytettävä energiamme vaelluksen aikana.